tervetulleeksi ja sitten sinä voit sen esimerkiksi sen, meillä on muistovirsi tässä ensin. Niin sinä voit sen jälkeen. On jo päällä. No niin, tervetuloa Portaanpään Marianpäivän seuroihin. Marianpäivänä kaikki herännäisopistot viettävät opistolaispäiväänsä. Se sopii oikein hyvin, sillä näiden opistojen toiminnan taustalla on juuri se ajatus, että hän ruokkii nälkäiset ja jättää rikkaan kulkemaan tyhjin käsin. Maria on myös maanläheisyyden esikuva ja meidän tapamme on aina lukea edellisen vuoden aikana opistokodista taivaan kotiin siirtyneiden nimet. Aleksei Ugolnikov, joka oli oppilaamme vuosina 2021 ja 2022. Annikki Tervo, pitkäaikainen keittäjämme ja Martta Tissari, pitkäaikainen emäntämme, nukkuivat pois viime vuoden aikana. Nousemme seisomaan ja veisaamme viireen 251, oi Herra, jos me matkamies maan. Tervetuloa Lapinlahden Portaanpää-opiston
opistolaispäivien seuroihin. Nämä on tosiaan verkkoseurat ja nämä taltioidaan myöskin sitten. Minä olen Merja Kaivo-Oja ja työskentelen täällä Lapinlahdella arkena erityisluokanopettajana tuolla Matia-Liisan koululla ja tällä tavalla vapaa-aikana muun muassa täällä herättäjäyhdistyksen paikallisosastossa sihteerihoitajana. Ja meillä on täällä paljon puhujia. Meidän pastori, seurakuntapastori Petteri Suomalainen puhuu näissä seuroissa. Sitten kirjailija ja Värnin pappilan yrittäjä Minna Kettunen puhuu näissä seuroissa. Ja Portaanpäin opiston opiskelija Sisko Väisenen on myöskin näissä seuroissa puhujana. Ja Risto Pentikäinen, pastori, joka oli tulla meillä kirkossa saarnaamassa, niin hänkin on täällä vielä. Meillä on paljon puhujia näissä seuroissa. Okei, no semmoinen ennakkotieto oli tässä välillä, niin korjataan. Risto Veisaa täällä meidän yhdessä meidän kanssa. Meillä on juhlavuosi Lapinlahdella, 150 vuotta täyttää meidän kunta. Ja viime vuonna Portaanpään opisto juhli 100-vuotisjuhlia, niin meillä on täällä oikein juhlaväkiä koolla. Seuravieraat täällä paikan päällä voivat Virta. Ja sitten tuolla netissä olevat ihmiset voivat myöskin toivoa sieltä chatin kautta, että mitä veisataan. Ja varmaankin seuraava puhuja on meillä Petteri Suomalainen, niin tuletko Petteri tänne? Noi, tervehdys kaikille ja sinne ruudun taakse myös. Minä olen Petteri Suomalainen ja pastori Lapinlahden seurakunnasta. Aina tänne Portaanpää opistolle on ilo tulla ja minun katse kiinnittyy tähän ristiin, joka on säilynyt täältä opistolta aina tähän päivään. Se risti muistuttaa minua. Se muistuttaa nuorisotyöstä, jota nyt parasta aikaa on päässyt paljon tekemään rippikoulujen saralla. Ja se muistuttaa viime kesästä, kun vietimme täällä rippikouluja. Se ajatukset menee tämän päivän pyhään. Marian ilmestyspäivään. Enkeli antaa Marialle hurjan ison tehtävän. Hän kutsuu hänet palvelukseen ja synnyttämään Jumalan pojan. Hetki sitten keskustelimme nuorten kanssa myös elämästä ja tulevasta ja myös valintojen tekemisestä. Tämä aika ja tämä maailma ei ole nuorille missään nimessä helppo. Varhain on tehtävä semmoisia päätöksiä, jotka voivat määrittää, mihin suuntaan se elämäntie vie. On ensikertalaishakua ja yksikin valittu opiskelupaikka voi sulkea monta porttia tulevassa eteenpäin. Eli ajat eivät ole missään nimessä helppo, varsinkaan nuorille eikä myöskään meille. Mutta tämän päivän evankeliumissa Maria mainitsi, kuinka Jumala on ollut laupias Abrahamille. Se muistuttaa siitä, että me kaikki kuljemme ristin tasalla tässä ajassa, Jeesuksen ajassa, ja Abrahamkin kulki niitä pyhiä lupauksia kohti Jumalan suurta pelastussuunnitelmaa, joka toteutui Herrassamme Jeesuksessa Kristuksessa. Herramme itse asettaa Abrahamin uskon esikuvaksi myöskin. Millainen mies Abraham oli? Hän luotti Jumalaan. Hän oli hurskas ja hänellä oli vahva usko. Se muistuttaa siitä, että me kaikki kuljemme tällä elämäntiellä niin kohti tuntematonta tulevaa. Me ei voi tietää, mitä siellä elämä tuo tullessaan, mitä siellä horisontissa siintää. Mutta me ei missään nimessä kuljeta yksin, vaan Jumala kulkee kanssamme. Ja me voidaan luottaa siihen, että Herran suunnitelma toteutuu meidän kaikkien elämässä. Herramme itse on kerran kulkenut tämän polun puolestamme edeltä ja avannut portit tuolla kaukana horisontissa, minne emme näe kuin uskon silmin, taivasten valtakunnassa. Ajattelen itse näin nuorisotyötä tehdessä, että rippikoulu
on tärkeä paikka nuoren kasvussa. Sieltä löytää niitä rakennuspalikoita elämään, jotka varustaa tälle matkalle, jota voidaan kutsua elämäksi. Varustaa elämään epävarmuudessa. Varustaa myös kiitollisuudella ja luottamuksella tulevaan. Siihen, että ei kuljeta omiin voimin, vaan Herra kulkee kanssa. Ajattelen, että se elämän reppu hyvin helposti täyttyy kaiken maailman kivistä ja murheista ja sellaisista, että se voi tehdä matkasta raskaan kulkea. Mutta Jumala kulkee kanssamme ja hän tekee tästä polusta kevyen. Aina kun me käännymme hänen puoleensa, me voimme ojentaa taakkamme hänelle ja Herra virvoittaa meitä yhä uudelleen ja uudelleen. Ja nyt kun me kuljemme tässä ristin tasalla tässä ajassa, emme omin silmin näe Jeesusta siinä, vaan uskon silmin. Me voimme tuntea hänen hyvän läsnäolonsa läpi elämän. Siitä, että Herra kulkee kanssamme kaikkina elämän hetkinä, niin murheessa kuin ilossa. Jumala on aina kanssamme. Näin ajattelen, että rippikoulu on tärkeä paikka nuorille, että se varustaa semmoisella luottamuksella tulevaan. Että vaikka me ei kaikkeen voida vaikuttaa itse, niin Jumala on suunnitellut jo kaiken parhainpäin puolestamme. Niin kuin enkeli sanoi Marialle, älä pelkää, Herra on tehnyt jo kaiken parhainpäin puolestasi. Ja siihen me voidaan luottaa. Voisimme veisata numeron 243. Ikäväni ymmärrän,
eikä vaellu vaivaista, mitä vielä jaksan toivoa, olen kahden maan kansalainen. Portaanpään opisto, tämä kristillisen kasvatuksen tyyssija sieltä vuodesta 1923 on sillä tavalla minulle henkilökohtaisesti läheinen, että myös isäni on ollut täällä opissa silloin aikoinaan. Hän syntyi vuonna 18, eli nuoruusvuosinaan ennen sotiani olisi täällä opiskelemassa. Ja niin ollen tämä Portaanpään kristillisen opiston henki on hyvin syvällä minussa, koska niin monissa justiin näissä opistolaispäivissä on ollut itse niin kuin lapsena. Ja isä myös päässä. Nyt sitten kun aikuisena ajattelen ja katson tätä Portaanpää yhteisöä, niin tuntuu jotenkin niin lämpimälle, että saan olla niin kuin samojen siipien suojassa. Niin kuin oli isä silloin nuorena miehenä ennen sotiin lähtemistään. Ja nythän niin kuin tässä edellisessä virressä oli mainiosti niin kuin tämän kahden maan kansalainen ja tämä tuntematon tie ja muu, niin sehän on ollut hänelle, siis isälleni, Johan Alfred Liljalle, tuntematon tie, mutta se on ollut myös tuntematon tie kaikille niille sen ajan nuorille. Ja se on myös tuntematon tie tietyllä tavalla tämän ajan nuorille, josta Petteri justiin puhui tuossa omassa osuudessaan. Ja sitten kun Jumalan palveluksessa, kun sitten kuultiin taas niin kuin sitä sen ajan nuorten ihmisten ja niitä Porkalan pappilan muistoja, jota on ihmisillä ollut, niin jotenkin niin kuin ympyrät niin kuin, ne ei sulkeudu, vaan niin kuin spiraali jatkaa niin kuin kiertämistä. Ja nyt miksi minä just tänä päivänä olen tässä puhumassa, niin osin johtuu siitä, että minä olen tällä hetkellä tämän Portaanpään opiston opiskelija, sivutoimiopiskelija. Minä olen päätoimisesti eläkkeellä, vanhuuseläkkeellä, huom. Ja en enää työkyvyttömyyseläkkeellä, vaan vanhuuseläkkeellä. Ja Portaanpää opisto niin kuin tämmöisenä myöskin niin kuin kuvataiteiden opiskelun tyyssijana on ollut minulle oikein, niin kuin, miten mä sanoisin, ravitsevaa. Kyllä joo, ravitsevaa, se on oikea sana. Elikkä muun muassa kun oli musiikki meillä teemana siinä kuvataiden opissa, niin minä piirsin nuottiviivaston. Pieni hetki, etin täältä sen värsynpätkän tuon. Se virsi soi virteni, kiitosta Herran. Niin jos ajatellaan, että siinä on tämä säe, että on käteensä laupias voimallinen. On käteensä laupias voimallinen. Se on niin vahvasti sanottu, että siinä ei, niin kuin,
ei haittaa mitään, että minä olen pieni. Ei todellakaan. Elikkä minä tein sitten semmoisen maalauksen akvarellin, jossa jos paatte silmät kiinni ja kuvittelee, että siinä on niin kuin nuottiviivasto, siten että siinä on niin kuin sen virren niin kuin niin kuin nuotit, nuottiviivasto, nuotit, ja mutta sanoja en kirjoittanut siihen, koska jätin sen verran niin kuin arvoitukseksi, koska tämä elämäkin on arvoitus, ja se tuo Jumala on arvoitus, ja tämä hengellisyys on arvoitus. Ja ajattelin sitten, että jos jotakin se kiinnostaa, niin hän voi kysyä. Ja sitten joka osaa laulaa, niin hän voi, niin se on nuotinnettu niin ihan oikein. Niin, niin voi sitten siitä niin kuin niin saa niin kuin jyvälle siihen asiaan päästä. No, minä ajattelin ensin, että se on se taulu meillä kotona kunnia paikalla. Mutta sitten päätin antaa sen ihmiselle, ystävälle, joka sillä hetkellä tarvitsi ehkä vielä enemmän sitä varjelusta ja sitä suojelusta. Se on nyt hänen kodissaan sitten. Ja silloin kun minä tänne Portaanpää-opiston kuvataiden linjalle, tai tänne kuvataiden kouluun läksin, niin en minä ymmärtänyt, että se näin paljon minua joku puhuttelee. Minä vaan kuvittelin piirtelevinäni ja niin edelleen, mutta se on antanut paljon enemmän. Kiitos näiden seinien, kiitos kanssakulkijoiden ja kiitos ennen kaikkea sille, joka on tämän, meille kaiken tämän suonut. Ehdotan virreksi 133, soi virteni, kiitosta Herran. Soi virteni, kiitosta Herran, hän on hyvä, armollinen. On kätensä laupias, poikallinen. Ken armossa turvasi kerran. On riemuiten muistava sen. Hän Herramme kuoleman alta on noussut ja voittanut sen. Yön täytti hän puolesta syntisien. On hänellä voima ja valta. Ja kirkkaus ihmeellinen. Hän vaikka on näin pyhä suuri ja valtias taivaan ja maan, ei hylkä hän lastansa alvintakaan. Vaan suojansa antaa kuin muuri. Näin hellintä hoitoa saa. En pelkä siis vaarojen matkaa. Hän silloinkin kantaja vie. Kun polku on synkeä, aina on tie. Voi kansansa taivalta jatkaa. Hän vastakin auttaa vie. Kun mä
Tänä päivänä tässä paikassa minä ajattelen 20-vuotiasta nuorta miestä, joka on vapautunut sota-ajan palveluksesta. Hänen vanhempi veljensä on kaatunut sodassa. Nuoren miehen mieli on täynnä murhetta, pelkoa, vihaa, kaikenlaisia kielteisiä tunteita. Hän miettii, miten tästä eteenpäin, mikä on minun paikkani tässä maassa ja maailmassa. Tämä nuori mies ei ole suinkaan ukrainalainen. En ajattele nyt tänään ukrainalaisia, vaan ajattelen omaa isäni Sakari Kettusta, joka tuli tänne Portaanpään opistoon syksyllä 1945. Melkein 30 vuotta sitten kuollut isä ei noista tuntemuksistaan kertonut, mutta olen niitä miettinyt ja tulkinnut ja luulen olevani aika oikeassa tuossa kuvauksessa, mitä alussa sanoin. Ja tyhmä kun olin, en tullut aikanaan kysyneeksi häneltä noista ajoista. Mutta varmasti hänellä oli tarve päästä johonkin paikkaan, jossa olisi parempi olla, jossa saisi hengellistä hoitoa surulliselle sydämelle ja särjetylle sielulle. Ja vaikka tuohon aikaan Portaanpäätä pidettiin ankarana paikkana ja luostarin kaltaisena laitoksena, niin sen muistan, että isä sanoi, että no sehän tuntui kuin täysin hoitolalta. Hän koki Portaanpään niin kuin todella, todella hienona paikkana, johon oli hyvä tulla. Täällä oli rauhallista, täällä sai ruokaa ja lepoa, oli kavereita ja mikä tärkeintä, Sionin virsiä veisattiin aamuin, välitunnein, päivin ja illoin. Ja lähdettiin porukalla Lapinlahden kirkonjumalan palveluksiin. Millainen oli ympäröivä Lapinlahti? Tänä vuonna 150-vuotisjuhlavuotta viettävä kunta, minkälainen oli ympäröivä maa. Se oli henkitoreissaan oleva, pitkän sota-ajan särkemä, köyhä, kyläriepu, maaparka, joka oli täynnä surullisia ihmisiä, koteja, joissa kuolema oli käynyt. Ruuasta oli puutetta, kaikesta oli puutetta. Kylä oli täynnä kotinsa menettäneitä karjalaisia, jotka puhua poliittivat. Semmoista kieltä, jota savolaiset ei oikein ymmärtänyt. Lapinlahden kuntaan evakuoitiin yli 2000 karjalaista kesällä 1944. Kunnan väkiluku nousi silloin 20%. Sellaisissa olosuhteissa, sellaisena aikana nuori isäni sai täällä sellaista elämän evästä ja sellaista hoitoa, joka sitten kantoi läpi elämän. Noista ajoista sitten omassa kirjailijan työssäni olen eri tavoin saanut kuulla eri yhteyksissä. Olen kuullut ihmisten kertomuksia, olen lukenut kirjoista. Ja yksi piirre minua rupesi kummastuttamaan, tai se tuntui melkein, ensin se tuntui semmoiselle, että no mikä juttu tämä nyt on. Mutta sitten rupesin miettimään sitä vähän enemmän. Noista ajoista siinä 40-luvun sodan jälkeisistä Sionivirsiseuroista mainittiin usein, että siellä miehetkin itkivät. Minä en ensin kiinnittänyt tuo huomiota, mutta sitten vähitellen kun jonkinlainen tieto ja ymmärrys suomalaisen yhteiskunnan kehityksestä ja ihmisten elämän vaiheista niin kuin rakentui, niin tuo lause alkoi tuntua yhä painavammalta. Seuroissa miehetkin itkivät. Tulin ymmärtämään, että sehän ei ollut ollenkaan
tavallista tuohon aikaan, että suomalaiset miehet itkivät. Eihän myös saanut itkeä. Tuohon aikaan, viime sotien jälkeen, koko maa olisi, kaikki, koko kansa olisi oikeastaan ollut jonkinlaisen terapian tarpeessa. Varsinkin ne rintamalta tulleet miehet. Mutta ei heille ollut tarjolla mitään, minkäänlaista henkistä tukea yhteiskunnan puolelta. Ei köyhällä valtiolla ollut resursseja eikä edes ymmärrystä, että he olisivat tarvinneet jonkinlaista tukea tai terapiaa. Ei tällä isänmaan rievulla ollut muuta tarjota kuin paljon työtä ja monille viinapulloa niihin henkisiin haavoihin ja traumoihin, mitä he kantavat sisällään. Ja tätä taustaa varten tuo lause, seuroissa miehetkin itkivät, se alkoi tuntua yhä merkittävämmältä. Olen ymmärtänyt, että Sionin virsi seuroilla oli valtava sielunhoidollinen ja terapeuttinen merkitys tuohon aikaan, jolloin ei ollut olemassa perheneuvoloita, psykologeja, terapeutteja, SPR:n monenlaisia palveluita, ei koko hyvinvointiyhteiskuntamme järjestelmiä ja palveluita. Luulen, että herännäisseurojen tällaista terapeuttista merkitystä ei ole oikein tiedostettu tai ymmärretty tähän mennessä. Se on jäänyt jotenkin sivuun. Mutta mitä enemmän mietin, niin mitä enemmän jonkinlainen tieto ja ymmärrys noista ajoista on lisääntynyt, niin sitä kiitollisemmin ajattelen sitä, että ne seurat olivat monille, jopa niille ronskeille, koville miehille, semmoinen turvallinen paikka, turvallinen tila, jossa sai itkeä. Jossa kyynelinä sisältä pursusivat ne pahat, hirvittävät, painajaiset, raskaat kokemukset. Ja jotenkin salatulla tavalla ne virret sitten hoitivat. Ehkä ei tarvinnut tarttua viinapulloon, ehkä ei tarvinnut räyhätä kotona, kun sai käydä seurassa itkemässä. Ja tästä syystä, muun muassa tästä syystä halusin kirjoittaa pari vuotta sitten romaanin Jaetunmaan lapset, johon kuvasin sodanjälkeisten herännäisseurojen seuratilanteen niin tarkkaan kuin minulla on siitä tietoa ja ymmärrystä. Ja niissä seuroissa todella miehetkin itkevät. Nykyään meillä on tarjolla valtavasti erilaisia auttamisen tuen ja terapian muotoja ja hyvä niin, mutta minä uskon, että edelleenkin Sionin virsissä on tarjolla sellaista terapiaa, mitä mikään maallinen terveydenhoito tai hyväkään terapiapalvelu ei pysty tarjoamaan. Sen olen saanut kokea esimerkiksi viime vuosina, kun olen käynyt Aholan saaressa sellaisena kertona, kun siellä on paljon nuoria, juuri rippikoulunsa käyneitä tai pari vuotta vanhempia nuoria. On ollut tavattoman koskettavaa ja kiitolliseksi tekevää se, miten ne Paavon Pirttiin ahtautuneet nuoret ovat veisanneet näitä virsiä. Ja sekä vanhoja että uusia tähän nykyisiin Sionin virsiin kuuluvia, aivan uusia virsitekstejä. Ja olen ajatellut, että nämä on näiden nuorten, meidän aikamme nuorten sielunhoitoa. Edelleen. Näille nuorille esimerkiksi hyvin rakkaita ja monet kerrat veisattuja Sionin virsiä ovat sellaiset kuin sellainen Sionin virsi, joka alkaa minun päiväni paljon kantaa, arvotonta, joutavaa.
tai Sionin virsi 96, jossa on tällaiset säkeistöt. Eivät lankeemuksemme, harharetket elämämme, arki synnin särkemä, teot, jota häpeämme, armon ihmeen voimaa estä, Herra nostaa syvyydestä. Eivät mielen masennus, arjen taistoon uupuminen, sairauden ankaruus, lohduttomin hylkääminen, Herran armotyötä estä, risti loistaa pimeydestä. Kun nuorten heleät äänet on näitä veisanneet, niin minäkin olen kokenut niin kuin sisko, että ympyrä ei sulkeudu, vaan se on niin kuin spiraali, joka koko ajan kulkee syvemmälle, ehkä myös ylöspäin. Ylöspäin. Ja minä ehdottaisin Sionin virttä 199.
Kiitoksia kaikille puhujille, Petterille ja Minnalle ja siskolle. Tässä vaiheessa me täällä on kirkollisia ilmoituksia. Herättäjäyhdistys järjestää ensi kesänä Vaasan herättäjäjuhlat, tai herättäjäjuhlat Vaasassa, ja niitä järjestelyjä voi tukea monin tavoin. Tukituotteita voi ostaa eri tapahtumissa, juhlien myymälässä Koulukadulla 26 Vaasassa, kun on avoinna keskiviikosta perjantaihin kello 11.15 tai sitten verkkokaupassa www.herattajajuhlat.fi. Tue juhlia 2024. Aholan saaressa on lasten toimintaa telttis. Tanner tömisee Aholan saaressa ensikin kesänä. Lisätiedot ja ilmoittautuminen varhaisnuorten telttaleirille teltikselle niin Aholan saareen www.aholansaari.fi tapahtumat kautta telttis. Pohjanmaalla Ylistarossa järjestetään elokuvaseurat Matin tuvassa 14.4. kello 12. Elokuvana on Hiljainen tyttö. Lue lisää ja tule mukaan www.h-y.fi kautta elokuvaseurat. Tai tue herättäjäyhdistyksen toimintaa ostamalla itsellesi tai läheisellesi nimikkolaatta herättäjäjuhlapenkkiin. 100 euron hintaan saat kaiveretun laatan yhden herättäjäjuhlapenkin päähän ja samalla tuet tätä kannatustuotteella yhdistyksen tällä kannatustuotteella kotimaan työtä, herättäjäyhdistyksen kotimaan työtä. Ja tilaukset netistä www.h-y.fi kautta penkkilaatta. Jos haluat matkalle, niin herättäjäyhdistys järjestää useita matkoja. Ja seuraava matka on tulossa keväällä. 21.4. viimeistään täytyy ilmoittautua Viron kirkon historiaan ja seurakuntien nykyisen ajan toimintaan Saarenmaalla. Se matka järjestetään 24.–26.5. Ja lue lisää herättäjäyhdistys.fi kautta Saarenmaa. Henkilehden lukijamatkan kohteena on ensi syksynä Albanian salatut aarteet ja Jylhä Montenegro. Ja tästä syksyn matkasta voi lukea lisää www.h-y.fi kautta lukijamatka. Eli se on Henkilehden lukijamatkana. Ja perinteiset syksyn ylläksen Sionivirsi reissu ylläs valloitetaan taas Sionivirsillä ensi syksynäkin. Ruskaretkelle lähdetään kahdella eri bussilla eri puolilta maata ja reissu on 31.8.–7.9. Lue lisää ja ilmoittaudu www.h-y.fi kautta ruskaret. Hyvä seuraväki. Nyt on tullut lahjoittamisen aika näissä verkkoseuroissa. Lahjoituksilla tuetaan herättäjäyhdistyksen työtä kotimaassa ja lahjoitustapoja on monia. Ne tulevat näkyviin lähetykseen. Voit esimerkiksi lahjoittaa MobileBayn kautta. Numero on 49781. Muut lahjoitustavat näkyvät ruudulla ja löydät niistä lisää tietoa sivulta www.h-y.fi kautta lahjoita. Täällä paikan päällä laitamme haavin kiertämään ja kohteena on herättäjäyhdistyksen nuorisio- ja opiskelijatyö. Kiitos lahjastasi. Ja lahjoitusvirtenä voisi olla Marianpäivään sopiva virsi 15. Virsi 15. Auta Jeesuksen,
Suurissa pidoissasi,
Kiitoksia kaikille seuroissa mukana olleille, kiitoksia puhujille ja kiitos siellä verkon välityksellä mukana olleille. Seuraavat verkkoseurat on 17.4. keskiviikkona kello 18 ja ne tulee Jyväskylän kristilliseltä opistolta. Luen Herran siunauksen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja päätösvirsi tuli tuolta chatin kautta sieltä. Kuopiosta Annikki Korhonen laittoi viestiä, että hän on ollut 52 vuotta sitten täällä opiskelemassa ja hän toivoi virttä numero 146. Ja kun siinä on kaksi eri säveltä, niin otettaisiko 146 ja sillä B-melodialla. Seuraa sotaa.
ja päästä perille, jos armon kerjäminen Jeesusta.